aivan Savonlinnan keskustassa, lähellä Olavinlinnaa, on Nälkälinnanmäen vanha kirjastorakennus. Rakennuksen ovat 60-luvulla suunnitelleet arkkitehdit Kaisa Harjanne ja Maija Suurla, ja sitä on aikanaan pidetty Suomen kauneimpana kirjastotalona. Kirjastokäytössä rakennus toimi vuoteen 2013 asti. Sittemmin kaupungin omistama kirjastorakennus on toiminut museo-, näyttely- ja tapahtumatilana. Pääsali soveltuu monenlaiseen tapahtumajärjestämiseen, ripustamiseen ja valaisemiseen. Isot katto- ja sivuikkunat tulvivat luonnonvaloa tilaan 3 ilmansuunnasta, ja näyttelykävijälle avautuvat ikkunoista näkymät myös Saimaalle ja ympäröivään luontoon. Näyttelytilaa on myös alakerrassa, ja alakerran fasiliteetit soveltuvat niin taidenäyttelyiden kuin myös esimerkiksi taiteilijaresidenssien järjestämiseen. Vailla vakituista käyttöä olevan rakennuksen moninaiset tilat ja käyttömahdollisuudet herättävät pohtimaan, mitä se voisi tulevaisuudessa savonlinnalaisille ja siellä vieraileville vielä tarjota.